Hyvää huomenta. Pörsseissä on nähty massiivista helpotusrallia ympäri maailmaa. Helsingin pörssi on kivunut Ukrainan sodan alkamista edeltävälle tasolleen. Yhdysvaltain keskuspankki Fedillä oli eilen historiallinen korkokokous. Odotetusti ohjauskorkoa nostettiin yhden napsun verran 0,25–0,5% tai 50 korkopisteeseen, niin kuin hienosti sanotaan. Samalla talousennustetta laskettiin, mutta inflaatioennustetta nostettiin. Inflaation taittaminen on nyt keskuspankin päätehtävä. Korkojen nostoja odotetaan peräti vielä 6 kappaletta lisää tänä vuonna. Taseen supistamisesta päätetään seuraavassa kokouksessa ja taseen supistamisen uumoillaan olevan vauhdikkaampaa kuin edellisellä rundilla. Kuten olen usein Druckenmilleria lainaten lorutellut, keskuspankki on sijoittajan frendi tasan niin kauan, kunnes inflaatio nousee ongelmaksi. Turvapatja on nyt todellakin vedetty osakkeiden alta pois. Ongelma myös on, että Fed voi kyllä painaa kysyntää alas taloudessa, mutta se ei mahda mitään tuotannon pullonkaululle tai kalliille energialle. Edes keskuspankki ei voi ratkoa kaikkia ongelmia maailmassa. Sijoittajan kannattaa katsoa asioita yli vuoden päähän. Jos nykyodotukset toteutuu, on ohjauskorko ensi vuonna melkein 3%. Lisää korkokokouksesta löytyy juttua Marianne Makrosta. Sijoittajille 1000 taalan kysymys on, voiko Fed tosiaan taltuttaa inflaatiota ilman, että talous painuu taantumaan. Tähän asti näytöt ovat olleet vaatimattoman olemattomia ja talous on yleensä painunut lopulta taantumaan. Taantuma ei ole osakkeille mukava asia, muistutettakoon. Rahaolot ovat kiristyneet vauhdilla Yhdysvalloissa ja osakkeille nuo olot ovat olleet yleensä tukalampia, kuten 2018 vuoden lopussa, koronakriisissä keväällä 2020 ja nyt. Täytyy kyllä huomauttaa, että rahaoloindeksin yksi osa-alue on osakemarkkina, joten tämä ei ehkä ole maailman paras kaksikko samassa kuvassa. Puhutaan tällä videolla vielä Kiinan pandemian sulkevan vaikutuksesta talouteen. Vilkaistaan jälleen myös maan kiinteistösektorin huolestuttavaa kehitystä. Jos mietitte, miksi annan Kiinalle paljon aikaa näillä videoilla, niin maa toi leijonan osan koko maapallon talouskasvusta 2000-luvulla. Siten ongelmat siellä heijastuvat äkkiä kaikkialle, vaikka niin kriittinen se ei ole kuin Yhdysvallat. Sen lisäksi Helsingin pörssissä on paljon investointivetoisia bisneksiä, joihin talouskasvun nopeus luonnollisesti vaikuttaa. Sitten katsotaan öljyn ja raaka-aineiden kehityksestä eri skenaarioita, joista osa on mukavia ja osa sellaisia, ettei kannatakaan omaan osakesalkkuun katsoa, jos ne toteutuu. Muista laittaa peukkoa ylös ja kommentoida, jos opit videosta jotain uutta ja viihdyit. Ja muista kokeilla Enderesin uutta audioäppiä, mikäli nautit näiden juttujen kuluttamista puhtaasti kuuntelumielessä. Koronapandemia tuntuu loppuneen lännessä lähes tyystin Ukrainan sotaan. Pandemia ei siis ole oikeasti ohi. Itse asiassa esimerkiksi Suomessa on ennätysmäärä ihmisiä sairaalahoidossa, mutta henkisesti pandemia on kuin taakse jäänyttä elämää, jos näin voi muotoilla. Sen sijaan maailman tehtaaksi kutsutusta Kiinassa miljoonakaupunkeja on laitettu täyssulkuihin. Déjà vu. Maassa eletään kuin kevättä 2020 uudelleen. Samalla menee tuotantoa kiinni. Muun muassa iPhonea valmistama Foxconn pisti tuotannon seis, kun Shenzhen pistettiin säppiin. Mutta yhtiöt ovat kyllästyneitä Kiinan jatkuviin radikaaleihin sulkutoimiin ja varautuneet tähän. Tuotantoa on hissukseen hajautettu muualle maailmaan, kuten Intiaan. Lienköhän meidän kotimaan elektroniikan sopimusvalmistaja Incap hyötynyt tästä trendistä. Huolimatta komponenttipulasta, tai siis tämähän lienee osin pahentanut puolijohdepulaa, ovat valmistajat rakentaneet isompia varastoja, minkä ansiosta tuotanto voi jatkua, vaikka Kiinassa menisi kaupunkeja kiinni kuin keskiaikaisessa rutossa konsanaan. Siten uusiutuvan pandemian vaikutukset maailmantalouteen voivat jäädä vähäisemmiksi kuin aiemmin. Mainittakoon puolijohdepulasta, että toistaiseksi tilausajat ovat kivunneet 25 viikkoon. Toisaalta alan kapasiteettiin ollaan ympäri maailmaa investoimassa kilpaa kymmeniä miljardeja, joten jollain aikavälillä voipi odottaa näytön ohjanteen ja muiden vempeleiden taas halventuvan. Kiinan pörssissä raju volatiliteetti eli heilunta on jatkunut, mutta tällä kertaa vihreä sävyisenä. Maan viranomaisilla tuli harvinainen ulostulo tilanteen rauhoittamisen suhteen. Puolue vakuuttelee sitoutumistaan vakaaseen talouskehitykseen. Siihen sen legitimiteettikin nojaa kansan silmissä, joten kommentti ei ole sinänsä yllätys. Teknojättien rutistamisregulaatio pitäisi saada maaliin mahdollisimman nopeasti, jotta epävarmuus poistuisi. Näitä kommentteja on toki kuultu aiemminkin vuosien varrella, eikä meno ole muuttunut. Voi kuitenkin hyvin olla, että pörssin tikkusuora romahdus aiheuttaa harmaita hiuksia kommunistiselle puolueelle. Kiinassa vaalitaan aina vakautta yli kaiken. Tänä vuonna se on äärimmäisen tärkeää, sillä puolueella on tärkeä kongressikokoontuminen, jossa maan tulevia suuntaviivoja vedetään. Kiinan pörssien halpuus sekä absoluuttisesti sekä suhteessa muuhun maailmaan on kiihottanut sijoittajien mieliä. Jos tilanne vakautuu, on luvassa varmasti meheviä tuottoja. Mutta samalla on kuvaavaa, että viranomaisten kommentit ja puolueen linjavedot heiluttavat pörssiä näin. Miettikää vaikka jo kuka uskaltaisi sijoittaa Helsingin pörssiin, jos Sanna Marinin tai kenen vaan istuvan pääministerin puolueesta 5 kommentit liikuttaisi pörssiä 10% päivässä. Poliitikkojen armoilla oleminen ei ole ihanteellinen tila sijoittajalle. Siksi meillä lännessä sijoittajien edut ovat melko turvatut eikä niihin pysty kajoamaan nopeasti.
Autoriteerisissa maissa tuollaisia institutionaalisia jarruja sohjaa sijoittajan murhaispesään ei ole. Kiinan massiivinen kiinteistösektori on yhä enemmän suurennuslasin alla. Kiina on ollut suurin kontribuoija globaaliin talouskasvuun 2000-luvulla ja Kiinan sisällä vuorostaan rakentamisella on ollut suuri merkitys BKT-numeroiden paisuttamisessa. Siksi kehitys siellä vaikuttaa kaikkialle maailmaan. Kiinteistökehittäjän ongelmat syvenevät. Luottamus velkaisiin kiinteistökehittäjien on mennyt, minkä takia niiden velkakirjojen korot ovat ampuneet katosta läpi samalla, kun niiden osakkeet ovat rymisseet vuorostaan lattiasta läpi. Spurgulainaa ja velan korko on jo yli 25%. Kiinteistökehittäjän osakkeet ovat joukkona laskeneet jälleen 10 vuoden pohjiin. Tilanne on kimurantti, koska velkaiset kiinteistökehittäjät joutuvat myymään hinnalla millä hyvänsä asuntoja, jotta ne sais kassavirta, jolla taas maksaa palkat ja velat. Paine asuntojen hintoihin taas saa sektori näyttämään vielä huonommalta. Romahtaneet osakekurssit vuorostaan vaikeuttaa rahoituksen hakemista sijoittajilta. Näin klassinen negatiivinen kuplan kosahduskierre on valmis. Kaikki toimii erinomaisesti, kun hinnat nousi ja lubrikanttina toimivaa velkaa sai halvalla. Mikään ei toimi, kun hinnat laskee ja velansaanti vaikeutuu. Tämä dynamiikka pätee siis yleisesti talouteen ja eri sektoreihin, mutta Kiina on nyt tällä hetkellä hyvä tapausesimerkki. Tietysti kipu on osin itse aiheutettua, koska viranomaiset pistivät kuolaimet supervelkaisten kehittäjien suuhun. Sektorin balansointi on kuitenkin ollut tuskallinen tie tähän asti. Viimeisimpien tilastojen mukaan kotitalouksille maistui asuntovelka vähemmän kuin aiemmin, mikä on ensimmäinen pakitus 15 vuoteen. Tämä siitä huolimatta, että pankkeja on pakotettu löysäämään luottokriteerejä. Öljyn hinta on hieman rauhoittunut. Rajusti heiluvissa raaka-aineissa, poikkeustilanteessa yksittäisen syyn kaivaminen on melko futaalia puuhaa, mutta maailman energiajärjestö IEA leikkasi rajusti öljyn kulutusennustetta tälle vuodelle. Raju hintanousu ja Ukrainan sota pakotteinen raastavat talouskasvusta pari pykälää pois ja kiristyvä rahapolitiikka hidastaa taloutta siihen päälle. Talouskasvun hidastuminen iskee öljyn kysyntään. Bluman-analytikoilla oli skenaariohahmotelma energian ja raaka-aineiden hintakehitykselle riippuen Ukrainan sodan kehityksestä. Hintakehityksen kannalta tulitauko ja konfliktin jäätyminen olisikin suotuisaa, mitä esimerkiksi öljyä kuluttavien ostajien lompakon perspektiiviin tulee. Tällöin öljyn hinta voisi kolahtaa $90 barrelilta eli lähelle nykytasoja. Silti Euroopassa maakaasun hinta jäisi leijumaan korkealle, koska maanosamme joutuisi houkuttelemaan LNG-toimituksia muualta maailmasta paksujen setelitukkujen kanssa. Korkeat energiakustannukset nakertavat jo nyt teollisuuden kannattavuutta. Esimerkiksi kuitupyhävalmistaja Suominen lätkäsee asiakkaille energialisämaksun Euroopassa. Monet firmat ovat laittaneet tuotantolaitoksia jopa kiinni. Mikäli kun kriisi jatkuu, mitä analyytikot pitävät todennäköisimpänä skenaariona, jää öljyn ja kaasun hinta vieläkin korkeammalle. Eskalaatioskenaario tarkoittaa tilannetta, jossa voimakas pakotteiden kasvatus eristää Venäjän energia- ja raaka-ainetuotannon täysin muusta maailmasta, ampuen hinnat pilviin samalla. Jos monilla tuotteilla on jo nyt vaikeuksia pärjätä korkeiden kustannusten kanssa, voi vain arvailla mitä käy, jos nuo hinnat menisivät tuolle tasolle. Sanoisinko, että siinä tilanteessa en katsoisi omaa osakesalkkuani, olisin halunnut aikaisemmin sijoittaa raaka-aineisiin sekä fyysiseen kultaan ja lähtisin ulos nauttimaan aurinkoista kevätsäästä. Totta kai tilanne voi purkautua yllättävään suuntaan nopeasti. Harva osasi odottaa täysmittaista sotaa Ukrainassa, koska mahdollisuudet maan nopeaan valtaamiseen näyttivät pieniltä. Yhtä lailla konflikti voi jatkossa eskaloitua tai jäätyä nopeasti, riippuen hieman ärtyneen turvonneena viime aikoina esiintyneen Putinin mielijohteesta huonosti tuuletussa bunkkerissaan. Toistaiseksi sota alkaa muistuttaa ensimmäisen maailmansodan etenemisvauhtia, eikä Venäjän talous näytä kestävän rasitetta. Avoin kysymys myös on, johtaisiko edes rauha Venäjän pakotteiden poistamiseen. Inderes.fiistä löytyy tänään juttua makron ja korkojen lisäksi muun muassa DT:stä, sievistä ja panostajasta. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.